Tervetuloa tänne Kulttuurimielipide- ja Tiedelehtien liiton lavalle. Ilta lähestyy jo loppua, mutta pidot paranee ja uusia vieraita tulee paikalle. Mä olen Tuomas Rantanen, mä oon Kultin tuottaja ja Voimalehden kustantaja ja teatteritoimittaja, ja keskustellaan kirjallisuudesta, mutta ehkä vähän teatteristakin, ja myöhemmin tämä samainen keskustelu saattaa tulla ulos siinä Teatterin politiikkaa -podcastissa, jota toimitan. Mulla on vieraana täällä lavalla kansainvälistäkin huomiota saanut Paitim Statovci, jolta on juuri ilmestynyt 4. romaani Lehmä synnyttää yöllä. Tervetuloa, Paitim. Kiitos paljon, Tuomas. Ja nämä sun edelliset teokset oli Kissani Jugoslavia 2014, Tiranan sydän 2016 ja Bolla 2019. Miten tämä kirja ja sen tekeminen poikkeaa noista edeltäjistä? No, mä sanoisin, että mun kohdalla kirjoittamisesta on tullut koko ajan vaan vaikeampaa ja jollain tavalla tietoisempaa. Kun mä kirjoitin mun esikoisromaania 14-13 vuotta sitten, niin mulla ei ollut minkäänlaista käsitystä tai taetta siitä, että tämä kirja koskaan tulisi näkemään päivänvalon. Ja mä kirjoitin sitä vähän jopa semmoisessa mielentilassa, että mä olen aika uskallias ja rohkea, ja mä saatoin niinku kokeilla siellä paperilla kaikenlaisia asioita, ja sen jälkeen, kun se kirja julkaistiin, niin sitten mä oon ollut jotenkin niin kuin se yleisön olemassaolo on tehnyt mun kirjoittamisesta, että sitten on ehkä jonkinlainen niin kuin vapauden tunne, niin kuin, ei välttämättä hävinnyt, mutta se on niin kuin muuttanut muotoa, että se ei ole enää samanlaista kuin mitä se oli silloin aikoinaan, että mutta on siis yllättänyt myös se, että miten vaikeeta on kirjoittaa romaani. No, mä voin pienen anekdootin kertoa vaikka tästä kirjasta nyt, kun mä olin kirjoittanut tätä kirjaa yhteensä noin 4-5 vuoden ajan. Mä aloitin joskus vuoden 2020 alussa, ja mä sain viime vuoden lopulla, kun se oli, kustantajalta sellaisen palautteen, että nyt tää on niinku tässä, että nyt sä voit nauttia olostas ja nauttia keväästä ja kesästä, ja että sun ei tarvii enää tavallaan tehdä, tämä tarina on niinku tässä, ja Kyllä. Se on nyt kirjoitettu, ja mä olin silleen, että varmaan mä nyt oon koko kevään ja kesän vaan niinku nauttimassa säästä, että sitten mulle käy aina niin, että se viimeinen vuosi sen teoksen kanssa on todella intensiivinen ja todella raskas myös, että siinä ihan loppuvaiheessa, huhti-toukokuussa, niin mun päivätavoite oli se, että mä luen tämän joka päivä alusta loppuun ja mä muutan
mä muutin aina jotain pientä, joku rytmillinen juttu, tai mä saatoin poistaa jonkun kokonaisen rivin. Ja tälleen, alkaa paljastua, että mistä se tiivyys ja tämmöinen ikään kuin tunnelman tihentyminen tässä kokonaisuudessa muodostuu. Tämä mun tarina jatkuu vielä. Joo, kerran. Valitettavasti. Ei, anna palaa vaan. Niin, me kuunnellaan kaikki kiinnostuksella. Sitten joskus toukokuun lopussa, kun alkoi olemaan viimeiset viikot tavallaan käsillä, niin mä sitten ihan piruuttani avasin käsikirjoitustiedoston yli helmikuun alusta. Niin kun mä joka päivä aina tallensin sen sillä päivämäärällä, että mulla aina säilyi ne kaikki aikaisemmat versiot, joita mä en sitten kuitenkaan koskaan katsonut, mutta sitten mä avasin helmikuun alusta yhden tiedoston ja sitten mä huomasin, että mä olin palannut siihen alkuperäiseen ilmaisuun. Ja mä olin kaikki nämä kuukaudet vaan sitten jotenkin kokeilu uudenlaisia juttuja. Etsinyt sitä, mitä jo oli löydetty tai jotain. Tämä saattoi ihan kielikuvien tasolla olla, että mulla kestää tosi kauan se kirjoitusprosessi ja mä saatan miettiä yhtä tiettyä yksittäistä kielikuvaakin tosi pitkään, jopa päivien ajan, ennen kuin se oikein löytyy. Kyllä. Että siitä tietää, että kun sä palaat siihen alkuperäiseen, että se alkaa olla ehkä valmis. Kyllä. Kuulostaa mahtavalta. Oletko huomannut sitä, että kun sä teet noin paljon töitä näiden kirjojen äärellä, niin kokonaistyömäärän kasvaessa, niin kuinka paljon niin kuin kirjoittamisen tietyt rutiinit sit vahvistuu? Et esimerkiksi mun mielestä tässä kirjassa tietyt tämmöiset rytmiset asiat niin kuin menee vielä entistä huimempaan tahtiin kuin vielä aikaisemminkin. Et etenkin nyt vaikka tässä kirjassa juuri tämä lehmän synnyttämiskohta, niin harvemmin tulee sellainen olo, että lukijana niin kuin tukka hulmuaa, kun sitä niin kuin tahkoa, kun siinä niin kuin tapahtumat yhtäkkiä vyöryy päälle niin kuin sellaisena pitkinä, polveilevina lauseina. Oletko sä huomannut tämän tyyppistä kehitystä sun omassa kirjoittamisessa? No joo, että kyllä mä oon huomannut sen, että semmoinen mun kielellinen estetiikka on muuttunut näiden viimeisen 10 vuoden aikana, kun mä oon täällä alalla ollut. Ja mä no, olento, joka puhuu, joku muu, joka puhuu, joka on sitaattimerkeissä, on sellainen fantastinen kimeeri. Kyllä. Tässä kirjassa, että kaikki muu tavallaan suodattuu sitten sen niin kuin kertojan kautta. Ja se korostaa sitten sitä, että kun tämä kirja on romaani valheista ja valemuistoista ja kaikesta, mikä voi olla epätotta, niin se korostaa sitten tavallaan sen tavallaan kertojan valtaa kuvata maailmaa ja muita ihmisiä ja muiden sanomisia myös sen saman vallan alaisuuden alla. Kyllä. Onko sulla tullut semmoinen näytös, tai
niin siis näitä sun kirjojahan on aikaisempiakin, kaikki kolme on sovitettu teatterinäytelmiksi myös. Vaikka niissä on tämä, että ne on tämmöistä sisäistä tajunnan virtaa, eikä sisällä kauheasti semmoisia dialogiaineksia, niin se tuntuu kiehtovan niin kuin teatteriohjaajia ja dramaturgeja tosi paljon. Et Johanna Freundlich teki sen tonne Kissan Jugoslavia tonne Kansallisteatteriin ja Riku Innamaa Vaasan kaupungin teatteriin, Milja Sarkola teki Bollan Helsingin kaupungin teatteriin ja tällä hetkellä Turussa, Turun kaupungin teatterissa menee David Sandqvistin ohjaama Tiranan sydän. Mutta mitä sä tuumit yllätyksiä, että nämä teatterin tekijät oli niin innokkaasti niin kuin ottamassa sun tekstejä ikään kuin omien teostensa pohjaksi? Joo, mä yritän vastata tuohon, mä sotkin itteni tämmöisellä räjähtävällä vissyvedellä. Onneksi on vaan vissyä. Se on vaan vissyä, se on hyvä juttu. Niin, mähän olen itse tosi ahkera teatterin kävijä. Ja kun mä kirjoitan, niin mä inspiroidun muiden taiteilijoiden tekemässä taiteesta. Silloin kun mä en kirjoita, mä oon itse tosi intuitiivinen kirjailija. Mä kirjoitan vaan silloin, kun mulla on jotain sanottavaa. Tai kun mulla on sellainen tunne, että jokin vaivaa mua. Että se mun kirjoittaminen lähtee tämmöisestä premissistä, että jonkun täytyy olla vielä maailmassa, että mun täytyy sanoa. Ja sitten mä en kirjoita joka päivä, enkä joka viikko, enkä välttämättä joka kuukauskaan, vaan kaiken sen mun ajan mä sitten luen tavallaan sitä tausta-aineistoa ja sitä materiaalia. Ja se sitten inspiroi mua ja antaa mulle rohkeutta ja uskallusta tavallaan operoida sitten sen tarinamaailman sisällä, koska se tieto, minkä mä saan, niin se antaa mulle myös valtaa toimia siellä fiktiivisessä universumissa. Mutta mä ajatus mulle, että muut taiteilijat, muiden alojen taiteilijat on ollut inspiroituneista mun kirjoittamasta taideteoksesta siinä määrin, että hän on halunnut tehdä omaa taidetta siitä, niin on mulle siis tosi miellyttävä ajatus. Ja mä oon ollut tosi iloinen siitä, että mun teokset on saanut nähdä päivänvalon teatterien lavoilla. Tästä uutisoitiin just viikko pari sitten, että on tulossa tuonne Helsingin kaupunginteatteriin vuonna 2027 ensi iltaan tästä, siis tästä uudesta kirjasta. Mahtavaa. Kerrottiinko siinä jo, että kuka sen on ohjaamassa tai sovittamassa? Joo, siis sen ohjaa toi Linda Wahlgren, joka ohjasi tämän Angels in American. Joo, mä kävin sen katsomassa ja kuulostaa oikein lupaavalta. Se on muuten hyvä esitys, se Lindan uusi ohjaus myös. Joo, mä oon menossa katsoa sen nyt joulukuun puolivälissä ja odotan sitä innolla, kun se sarja on yksi merkityksellisimpiä mulle henkilökohtaisesti. Mutta teatterissa mä jaksan aina ihailla sitä, että miten se taideteos niin kuin syntyy, koska kirjailijahan saa tehdä kaikki valinnat ja päätökset, koska sun työ on tavallaan täyttää se valkoinen paperi sanoilla ja ne sanat elää joka ikisessä lukijassa eri tavalla. Ne osuu erilaisiin niin kuin tulkintahorisontteihin ja piirtyy erilaisia kuvia. Ihmiset kuvittelee kaikki omalla tavallaan. Mutta sitten teatterihan on tosi visuaalinen taidemuoto. Ja se on niin kuin aika ja paikka sidonnainen myös, että sä saat nauttia siitä sen tietyn hetken. Ja se on sidottu tiettyyn asentoon. Sun on istuttava siellä ja katsottava. Ja itse on, niin kuin, se on yhteistyötä. Kirjan kirjoittaminen, kyllähän sekin on yhteistyötä, kun sä ehkä kustantajan kanssa käyt keskusteluja ja tälleen, mutta eihän kukaan kirjoita sitä tavallaan siis sun puolesta, että sä teet yksin ne kaikki taiteelliset valinnat. Ja sitten teatterissa, niin siinä on niin monta taiteilijaa tekemässä samaa teosta. On puvustajat, lavastajat, ohjaaja, käsikirjoittaja, näyttelijät, kaikki tavallaan puhaltaa niin kuin elämää siihen samaan taideteokseen. Kyllä, ja sitten siitä syntyy kaikkien jotenkin yhteinen tulkinta. Mulla oli mun Teatterin politiikkaa podcastissa vieraana justiinsa tämän Tiranan sydänen tekijät, dramaturgi Rasmus Arikka ja Niki Rauteen. Ja mä ymmärsin, että sä olit ollut mukana myös niin kuin sitä dramaturgista työtä yhdessä tekemässä. Ymmärsikö mä oikein? No joo, kyllä sä ymmärsit tämän oikein, että me tavattiin tämän dramaturgin kanssa muutaman kerran. Ja meistä tuli tämän prosessin aikana myös tosi hyviä ystäviä. Se on kiva. Niin me tavattiin ja me juteltiin paljon siitä teoksesta ja sitä sen teoksen maailmasta ja niistä teemoista ja niistä henkilöhahmoista. Mutta mä oon kyllä, niin kuin, mä oon halunnut olla sillä tavalla diskreetti kaikkien noiden dramatisointien kanssa, että mä oon kyllä jäänyt sitten sellaiseksi niin kuin tavallaan ehkä konsultin
rooliin ihan mielelläni, että mä en jotenkin halua mitenkään osoittelevasti sanoa mitään, että asioiden täytyy näyttää tietynlaisilta tai jotenkin, koska kysymys on siis tulkinnasta, jonka toiset taiteilijat tekee sun taiteesta, ja mä ajattelen, että heidän täytyy saada tulkita myös sitä maailmaa, että toki, jos on tullut jotain sellaisia pieniä yksityiskohtia, mulle tulee mieleen kertoa esimerkiksi se, että yhdessä näytelmässä oli mä aloitan alusta ja kerron, että Kosovossa yksi epäkunnioittavimpia asioita, mitä voi tehdä toisen ihmisen kodissa, on mennä sinne kengät jalassa. Että ne pitää aina riisua tuonne oven ulkopuolella ja vasta sitten astua sinne taloon. Ja sitten oli tämmöinen esitys, jossa nämä kengät pysyi jalassa, ja mä olin silleen, että tähän kyllä tullaan niinku reagoimaan, jos nämä on niinku kengät jalassa täällä toisen ihmisen kodissa. Ja sitten tämmöiset niinku tapaan ja tradition liittyvät asiat, niin mä kyllä niinku nostan aina sitten esille. Ja se on tärkeää, että mä saan mahdollisuuden myös näissä prosesseissa niinku puhua niistä, koska nämä saattaa olla sellaisia asioita, joita ei vaan voi tietää niinku vaikka kosovolaisesta kulttuurista. Että sen verran mä oon niinku ollut mukana ja katsonut, että siellä ei ole mitään sellaisia anakronistisia juttuja tai sellaisia tavanvastaisia elementtejä niissä. Mutta ylipäänsä nämä sun tekstit on siinä mielessä kiinnostavia, kun niiden henkilöt on usein aika traumatisoituneita, hyvin monimutkaisia, sisäisesti jännitteisiä ja sitten edustaa sukupuolista, seksuaalista ja etnistä toiseutta hirveän usein ja kamppailee sen ympäristön kanssa. Niin mä aina mietin, että kyllä niihin teksteihin niin kun suomalaisen teatteritekijän näkökulmasta niin liittyy aikamoisia haasteita. Just esimerkiksi nyt vaikka tämän etnisenkin kuvion kautta, että millä lailla sä voit niin kun rakentaa sitä kuvaa. Mä oon nähnyt nämä esitykset, mitkä mä nämä kolme, mitkä on Helsingissä, tai sitä turkulainen myös versio, niin ne on mun mielestä onnistunut välttämään miinat aika hyvin, mutta on siinä varmasti haasteita ollut. Mitä sä ajattelet itse tekstin tekijänä? Siis kyllä mä oon ihan samaa mieltä sun kanssa, että mä keskustelin tämän dramaturgin kanssa muutama viikko sitten Turun kirjamessuilla tästä dramatisoinnista, ja puheeksi kävi se, että lavalla näille henkilöille, näille kirjan henkilöhahmoille tässä Tiranan sydämessä. Tämä on siis kirja siitä ihmisestä, joka kieltäytyy määrittelemästä itseään suhteessa sukupuoleensa, kansallisuuteensa, suhteessa oikeastaan niin kuin mihinkään, vaan se teos kertoo sellaiset jatkuvasta paosta ja kaikkien niin kuin, kaikenlaisten määrittelyjen karttamisesta. Ja suomen kielellä mun ei ole tarvinnut tehdä hänelle esimerkiksi sellaista niin kuin sukupuolista valintaa. Mä oon aina voinut käyttää kertojasta sanaa hän, joka on sukupuolineutraali. Kyllä. Mutta sitten esimerkiksi kun se kirja on käännetty vaikka englanniksi, jossa on niin kuin maskuliini ja feminiini pronominit, ja sitten kans teatterin lavalla, koska se on niin kuin visuaalinen, niin kuin fyysinen muoto, joka pitää antaa sille näyttelijälle, että millaisessa vaatetuksessa ja millaisessa tai miten tätä hahmoa näytellään, niin tavallaan se jotenkin se sukupuoli sit tavallaan liimataan siihen päälle, että kun se on tässä kirjassa vähän tämmöinen niin kuin kameleonttihahmo, niin se oli varmaan Rasmus Arikalle, tälle dramaturgillekin, niin kuin tosi haasteellinen asia ratkaista, että kun sille piti valita se, kyllä, se sukupuoli jollain tavalla sit kuitenkin. Et koska kyllähän niinku vaatetus ja kaikki siis käytös hän ohjaa sitä. Mutta sitten siinä kirjallisessa universumissa niin mulla oli tosi semmoinen luksustilanne. Munhan ei tarvinnut valita. Mähän olin vaan, että hän. Kyllä, ja, kyllä. Ja sitten ja se niinku, se on tosi erilainen tavallaan formaatti se teatteri, koska niinku valaistus ja musiikki, näyttelijän taidet, pienet semmoiset niinku eleet ja ilmeet, niillä hän voi niinku viedä sitä tarinaa eteenpäin, kyllä, mutta kyllä. Se ei toimi samalla tavalla niin kuin kaunokirjallisuudessa. Ei ollenkaan. Siinä on todellakin niin. Siinä siirtymässä kaikenlaisia haasteita, mutta se on jännittävää, että just ton tyyppinen teksti, joka on hyvin vahvasti pään sisästä ja toimii kuitenkin, sitä pystyy rakentamaan dialogia ja jonkinlaisia kohtaamisia, vaikka niin. Alun perin ne on niin kuin ikään kuin kokemuksia yhden sisällä. Se mua kiinnostaa myös noissa persoonissa.
mitkä näissä kirjoissa on myös tässä viimeisessä, että ne ihmiset on sillä lailla ristiriitaisia, että ne ei ole pelkästään hyviksi, ja niihin tulee samaistumisongelmia sen takia, kun ne ajattelee välillä aika kenkusti. Eli jollain lailla, niin kuin tässäkin tapauksessa on liikkeellä sinänsä perusteltua kostonhimoa, ja on tirkistelyä, ja on kaikkia tämän tyyppisiä niin kuin ominaisuuksia. Mitä sä itse ajattelet siitä niin kuin semmoista niin kuin persoonan tämmöisestä niin kuin vahvasta ristiriitaisuudesta, joka näissä toistuu, näissä sun kirjoissa? Niin, mä oon rakentanut kokonaisen uran tällaisten ristiriitojen varaa, että mähän oon just kiinnostunut näistä saman ihmisen sisällä tapahtuvista tavallaan törmäyksistä ja risteyskohdista, että ihminen voi olla samaa aikaa niin monta, voi osoittaa uskomatonta hellyyttä yhdessä hetkessä ja toisessa sitten sietämätöntä julmuutta. Että se Molla on tässä suhteessa vielä aivan erityisen raju, koska siinähän niin kuin päähenkilö oikeasti niin kuin tekee tosi semmoisia asioita, joita niin kuin sillä vähän todella niin kuin vierestä katsoen niin kuin joutuu koettelemaan niin kuin omaakin kykyä rakentaa sitä ihmistä kokonaiseksi. Niin, ja sitten ehkä vähän sitä että siinä ehkä mä tietoisesti sen kirjan kohdalla vähän halusin niin kuin, siirtää sitä tavallaan empatian rajaa lukijalla, että että kuinka paljon voi tältä ihmiseltä jotenkin sietää, että on silti hänen niin kuin puolellaan. Mutta ehkä tässä niin kuin uudessa kirjassa tämä pahuus ja tämä syyllisyyden tunne niin on ehkä enemmän sellaisia asioita, että siinä missä mun aikaisemman kirjan päähenkilö ei suostunut tuntee minkäänlaista syyllisyyttä eikä häpeää omista teoistaan, niin ehkä tässä kirjassa nämä hahmot häpeä aivan kaikkea omaa jotenkin niin kuin menneisyyttään, omaa identiteettiään. Tämä kirja alkaa siitä, kun tässä on tämmöinen kirjailijapäähenkilö, jonka elämästä kerrotaan kahdessa eri aikatasossa. Hän elää nykyajassa. Hänestä on tullut kirjailija, hän on julkaissut kaunokirjallisia teoksia ja sitten toinen osa tarinasta seuraa tätä samaa ihmistä lapsena 8-vuotiaana, kun hänet viedään vasten tahtoaan Kosovon maaseudulle hänen isoisänsä luokse kesän ajaksi. Tänne kesän aikana tapahtuu todella julmia ja väkivaltaisia asioita, niin tämä kertoja tässä, niin hän ei ole päässyt tavallaan yli siitä, mitä hänelle on omassa menneisyydessä, omassa lapsuudessaan tapahtunut, vaan hän muistaa ihan tässä kirjan alussa, että hänen isoisänsä on täällä Kosovossa käyttänyt häntä seksuaalisesti hyväkseen, ja hän päättää sen myötä tappaa itsensä, koska ne muistikuvat on niin julmia ja karuja ja synkkiä, että hän ei vaan niin kuin löydä sijaa olla enää sen jälkeen. Sitä ei eksplisiittisesti sanota tässä, että tämä elämänsä päättäminen johtuu niin kuin tästä, mutta se tulee sieltä esille. Erittäin hyvin. Ja sitten hän alkaakin niin kuin kirjan edetessä niin kuin epäillä sitä, että voiko hän luottaa näihin omiin muistikuviin tästä seksuaalisesta hyväksikäytöstä, että onko tätä oikeasti niin kuin tapahtunut, koska mielikuvitus on ollut hänelle sellainen työkalu jotenkin tuoda esille niin kuin yhteiskunnan ja ehkä henkilökohtaisemmankin elämän silleen kipupisteitä. Ja nyt se niin kuin tavallaan pettää hänet tässä suhteessa, että hän ei saakaan varmuutta siitä, että onko nämä muistot totta vai ei. Ja tässä kirjassa se tavallaan niin kuin selvitetään sitä, että onko se totta vai ei. Ja kannetaan siitä ihan hirveästi tavallaan häpeää ja syyllisyyttä siitä, että ainakin johonkin asti tämä päähenkilö myös uskoo, että nämä asiat on tapahtunut hänelle, koska hän selittää omaa identiteettiään ja persoonaansa ja omaa käytöstään sillä oletuksella, että nämä asiat on tapahtunut. Mutta sitten saattaa, mä nyt haluan spoilata keltään, mutta saattaa lopussa selvitäkin, että ehkä hän onkin jotenkin rekonstruoinut niitä uudelleen. Ja hän on niin kuin, tämä koko lapsuuden kesä, joka täällä vietetään, niin se on ihan täynnä sellaista fantasiaa muutenkin, niin se kysymys totuudesta tavallaan vaikeutuu siinäkin, koska lukija otetaan heti mukaan semmoiseen fantastiseen universumiin, jossa on kaikenlaisia olentoja ja puhuvia eläimiä, niin
Ja se on just sitä lapsen maailmaa, jossa sekoittuukin ne asiat, kyllä. Niin, mä unohdin siis sun kysymyksen aikoja sitten, mä puhun vaan. Sä vastasit niin moneen hyvin, että mulle se toi ihan riittää. Sen sijaan mä voin kysyä uuden kysymyksen, joka liittyy just noihin eläinaiheisiin, mitkä sun kirjassa toistuu tässä jo ihan otsikosta lähtien. Ja kuten sanottu, se on jonkinlainen avankohtaus, on se kyllä se lehmän synnyttäminen ja siitä, miten tämä minähenkilö sitä lapsuuttaan mietti, tärkeä, hyvin traumaattinen kokemus, ja sitten samalla se suhde siihen lehmään on tosi tärkeä semmoisena niin kuin määrityksenä ja näin. Haluatko sanoa jotain tästä eläinteemasta? Sulta aina sitä kysytään, kun mä tiedän, sä oot sitä väitöskirjaakin tekemässä, mutta niin kuin minkälaisena elementtinä se liikkuu näissä kirjoissa sun mielestä? Joo, siis näissä kaikissa mun teoksissahan on tosi paljon tämmöisiä eläinhahmoja, eläinfiguureja, ja niiden avulla on niin kuin tavallaan kuvattu sitten sitä niin kuin ympäröivän todellisuuden tunteita ja tapahtumia. Mutta siis tässä kirjassa niin tällä lehmällä on hyvin monta tavallaan sellaista symbolista merkitystä ja tehtävää, että ihan tässä kirjan ensimmäisessä kohtauksessa, kun tämä lapsi, joka on nimeltään Kuitin, menee sinne Kosovoon, niin hän kuulee, että siellä maatilalla on lehmä. Ja kun se näkee tämän lehmän ensimmäistä kertaa, niin tämä Kuitin kuvaa sitä, että jotenkin tällaisen sanoin, että siellä se saa vaan elää omassa todellisuudessaan täysin irrallaan niin kuin inhimillisen maailman vaatimuksista ja paineista, että tämä lehmä niin kuin on siellä navetassa, siellä on pieni ruutuikkuna, jonka läpi se voi katsoa ja seurata metsän eläinten elämää. Ja koska tämä Kuitin, tämä lapsi, kasvaa tosi turvattomassa ympäristössä väkivaltaisten vanhempien ja aikuisten keskellä, hänellä ei ole minkäänlaista niin kuin turvapaikkaa eikä sellaista niin kuin lohtua maailmassa, niin hän mieltyy tähän lehmään tämän takia. Ja se lohduttaa häntä tietää, että tällä samalla maatilalla on toinen olento, joka näkee maailman niin kuin samalla tavalla eri silmin kuin hän itse. Eli samalla tavalla kuin tämän lehmän tietoisuuteen ei voi kukaan päästä, koska ihminen ei voi tietää, millaista on olla toislainen eläin, eikä biologia ja etologia siitä huolimatta, että ne kuvaa meille eläinten laji- ja reviirikäyttäytymistä, niin ei me voida tietää, mitä kukin yksilöllinen eläin ajattelee. Niin tämä poika jotenkin ajattelee, että samalla tavalla kuin, niin kuin tämän lehmän mielikuvitukseen ja mielen sisäiseen maailmaan kukaan ei voi kajota, niin myöskään häntä ei voida koskettaa siellä niin kuin mielikuvituksen alueella. Siellä kukaan ei riko sitä fyysistä koskemattomuutta. Siellä hän saa niin kuin olla jotain ihan muutakin kuin pelkkä uhri. Koska todellisessa elämässähän tälle Kuitimille tapahtuu ihan hirvittäviä asioita, että häntä pahoinpidellään ja hänet hiljennetään. Hänelle tehdään ihan hirvittäviä asioita, niin hän jotenkin ilman sitä niin kuin mielikuvitusta, niin musta tuntuu, että hän ei ehkä niin kuin olisi selvinnyt aikuiseksi asti. Että jonkinlainen tavallaan mielikuvituksen juhlan ja mielikuvituksen voiman symboli tämä lehmä tässä on. Ja kyllä. Samalla se myös niin kuin kuvaa tavallaan suhdetta alistettuun ja niin kuin alistajaan että ja niin kuin omiin vanhempiin. Ja tämän kirjan pojan isä ja isoisä, hän ajattelee, että tämä Kuitin on ihan hirveän iso pettymys heille, koska hän ei ole yhtä rohkea kuin sisaruksensa, ja hän ei uskalla tehdä samanlaisia asioita kuin sisaruksensa, ja hän yrittää jotenkin saada siltä lehmältä sellaista hyväksyntää ja ymmärrystä, jota hän ei saa sitten elämänsä aikuisilta. Kyllä, kyllä. Ja nyt kun puhut tuolla lailla, niin tulee mieleen just se, että miten tämä kirja ja edeltäjätkin on niin vahvasti kiinni just tässä ajassa niin kuin tämän hyvinkin monitahoisen identiteettipohdinnan ja toislajisten eliöiden kohtaamisen äärellä. Siis tässä on niin kuin hyvin paljon sellaisia niin kuin herkkyyksiä vaativia ja niin kuin filosofista pohdintaa, joka on tässä ajassa mun mielestä todella pinnassa. Tunnistatko sä itse sen? Siis ehdottomasti ja jotenkin tähän kirjaan vähän niin kuin ui sellainen toislajisten eläinten oikeuksia ajava eetos. Tuohon aikaan Kosovossa kirja siis sijoittuu 1990-luvun puoliväliin, niin esimerkiksi lehmä oli aika lailla tuotantoeläimen tai jonkinlaisen kulutushyödykkeen niin kuin asemassa, että ei ajateltu, että sen kaltaisella olennolla oli niin kuin ylipäätään niin kuin ihmisarvoa.
että mua niin kuin jaksaa ihmetyttää siis se, että tänäkin päivänä me ollaan tietoisempia kuin koskaan lähestyvästä ympäristötuhosta ja luontoa koskevista kysymyksistä, ja silti tavallaan ihminen valitsee satuttaa toislaisia eläimiä, tarhata, paistaa, nylkeä. Mikään pakko meillä ei ole tehdä niin mitään tästä. Me pärjättäisiin kyllä ihan hyvin ilmankin, mutta se on valinta, jonka ihminen tavallaan tekee ja perustelee sitä milloin välttämättömyydellä tai milloin sillä, että tarvitaan tutkimustuloksia tai ravintoa tai mitä ikinä, mutta tämä on kaikki niin kuin tarpeetonta kärsimystä kuitenkin, jota kyllä ihminen tekee. Kyllä, kyllä. Mulla oli tässä samalla lavalla eilen Pipsa Lonka haastateltavana, joka on tehnyt myös nimenomaan tätä toislajisten ihmisen ja muiden lajien kohtaamisesta näitä juttuja. Ja mä haastatellessani mulla tuli tämä sun kirja mieleen monta kertaa. Mä ajattelin, että tässä on niin kuin jollakin lailla niin kuin samojen teemojen äärellä ollaan tosi vahvasti. Meillä alkaa kohta aika loppuun. Mä voisin kysyä sulta, että mitä sä oot seuraavaksi tekemässä, vai oot sä nyt vaan niin kuin silleen hetken hengähtämässä, kun sä kerroit, minkälainen piina on tavallaan yhden kirjan aina tekeminen, mutta kyllä se niin kuin vaivan palkitsee, eikö vaan, mutta mitä, onko sulla nyt meneillään jotain uutta tutkimusta seuraavaa varten? No mä en oikein osaa vastata nyt ollenkaan, mutta mä voin sanoa sen verran, että mä oon alkanut kiinnostaa tietyt aiheet ja maailmat, ja mä oon alkanut tehdä semmoista hyvin, hyvin alustavaa selvitystyötä ja vähän niin kuin lukea tausta-aineistoja sitä varten, että mullahan se alkaa aina sillä tavalla, että mä kiinnostun jostain isommasta teemasta tai kysymyksestä, ja sitä kautta mä sitten saan sitä itsevarmuutta kirjoittajana, kun mä tiedän tai saan enemmän ja enemmän tietoa, koska tieto on valtaa, niin sitten sitä kautta mä toivon, että tämän viidennenkin kirjan kohdalla niin mulla alkaa hahmottua sitten persoonia ja hahmoja siellä maailmassa, jota mä nyt niin kuin tutkin, mutta mulla jatkuu tämä mun Balkan queer-juttu. No mä haluan jatkaa tätä sanomalla tämmöisen pienen anekdootin, jos meillä on aikaa yksi minuutti vielä. Niin, kun mä kirjoitin tätä uutta kirjaa ja mä olin kertonut siitä niin kuin alan ihmisille, niin sitten mä olin yksis kirjallisuuspalkintojuhlissa, ja sitten yksi alalla pitkään työskennellyt ihminen tuli kysyä multa, että se oli ihan tälleen, että hei, että sulla on uusi kirja vissiin tulossa, että onko sekin tämmöinen niinku Balkan queer-juttu? Ja sitten mä olin silleen, että onpa erikoinen asia sanoa, että mä pidin sitä jopa vähän silleen mikroaggressiona, koska jotenkin siellä taustalla niinku vaikutti sellainen ajatus siitä, että nyt kun mä oon kirjoittanut 3 kirjaa tästä Balkan queer-jutusta, niin mitä enempää sanottavaa mulla voisi olla. Tiedätkö, että yhdet maailmat tavallaan tyhjenee nopeammin kuin toiset. Juu. Ja sitten mä ajattelin, että se on kuitenkin mun koko tavallaan maailma, ja se, miten mä oon maailman nähnyt ja kokenut, joka kuitenkin niin kuin tavallaan syntyy eloon siellä mun niin kuin fiktiivisellä, tai siinä fiktiivisessä universumissa, niin mun mielestä se oli jotenkin tosi erikoinen asia sanoa, koska eihän keneltäkään suomalaiselta kirjailijaltakaan, joka kirjoittaa vaikka Suomen historiaan sijoittuvista heteroista, sanotaan, että hei, että sulla on tämä Suomi-hetero-juttu. Tai että kyllä, kyllä. Sulla jatkuu tämä hetero-Suomi-juttu. Tai että se jotenkin tuntui niin pöyristyttävältä ja semmoiselta, että koska mullahan riittää kirjoitettavaa ja sanottavaa, koska Kosovollahan on ihan yhtä rikas ja monipolvinen ja monimutkainen historia täynnä erilaisia ihmiskohtaloita, että se ei todellakaan niin kuin jotenkin tule jättää varmaan mua ikinä rauhaan. Kyllä, kyllä. Tämä on ollut tosi kiva keskustelu, ja varsinkin niin kuin mulle antoisa tai varmaan teille muillekin ymmärtää vielä enemmän sitä prosessia, millä näiden kirjojen niin kuin tämä tiheys ja henkilöhahmojen niin kuin monitasoisuus syntyy ja minkälaisen työn se vaatii. Että tosiaan varmasti materiaalia on huomattavan paljon, mitä sä sitten tiivistät ja lyhennät ja kirjoitat uudelleen, niin kuin kuultiin. Tämä kaikki on ollut tosi kiinnostavaa, mutta nyt meillä taitaa aika loppua ja seuraava alkaa. Mun täytyy kiittää sua, Paiti. Tämä oli tosi kiva Tuomas. Keskustelu. Kiitoksia. Kiitoksia yleisölle. Kiitos. Näitä kirjoja varmasti saa tekijän signeeraamana tuosta takana. Mä luulen, että kirjakauppiaat niitä Rosebudin puolelta tuossa tarjoilevat. Ja Paitimilla varmaan aikaa hetki niitä signeerata, vai kuinka? Kiitos. Ja tämä tulee tosiaan ulos sitä Teatterin politiikkaa -podcastissa myöhemmin myös. Kiitos kaikille. Kiitos, hei.